Hyvä. Ja, niin. Saanko tulla vielä? Tule vaan. Ui! Meinas mennä päin. Ihme. Tule vaan. Nyt oli hyvä kaikki. Mekin voitais tulla vielä toinen. Joo. Mä luulen, että meillä Se riittää. ei voi sanoa kerta kielloa. Eiks vaan? Riittää joo. Joo. Mä haluan tulla silleen järkevästi. Se olisi lähtenyt aika kaukaa, olisit antanut vaan siitä lähteä sen. Niin Niin. siinä on nimittäin toi varjo tulee just sopivasti ponnistuskohdaksi. Nyt oli hyvä. Joo. Nyt riittää taas. Mulla on tämä vai riittääkö? Riittää siinä. Se oli hyvä. Noin, hyvä. No nyt sopii. Hyvä on.